Moro, se olisi PV Karaki taas tässä. Ja tänään meillä on mielenkiintoinen päivä, koska mä oon käynyt tänä aamulla ostaa itselle mun ekan kebarin ja tänään mä esittelen sen. Se oli vähän paremmassa kunnossa kuin mä ajattelin onneksi, eli tässä nyt ei ole kauheena projekteja tulossa, mutta kumminkin, katsotaan mitä me keksitään. Okei, eli tässä olisi Gilera SC, minkä mä tänään kävin hakemassa. Maksoin tästä 500 €. Ei ollut ollenkaan kallista. Tää oli paljon paremmassa kunnossa kuin mä ajattelin. Ei oo paljon mitään naarmuja. Helppoja fiksejä. Tosta, no se näkyy kumminkin. Täysin vakio kunnossa. Kaikki oikeastaan toimii ja voitais katsella vähän first startia. Mä vähän kerron tästä lisää ja katsotaan miten tää menee. Eli tässä on. Okei, eli täältä päälle ryyppyä ja mun pitää vähän totutella vielä, että mä osaan käynnissä tätä kunnolla, mutta kumminkin siinä se on, hyvin lähtee käyntiin. Ei mitään, katsotaan kohta kun tää on lämmennyt. Okei, eli tässä ollaan nyt vähän lämmenneenä. Ihan hyvin käy, ei mitään ihmeitä. Annetaan pitää soundcheckia. Toi lähtee sit videosta pois. Ihan nätisti käy. Pistään kiinni ja kerrotaan vähän lisää. Okei, eli tässä ei ole täysvakio. Tai ei ole kaikki orkkista. Eli tässä on 125 Yamaha DT moottori. Ja no siinä on oikeastaan se 2.8 mikuunia. Ihan näitä perus vakiovermeitä. Mutta varmasti tulee jotain pientä viritystä tähän. Tähän saattaa tulla vähän erilaista valoa. Kaikkea tällaista pientä fiksiä. Ja kaikkea tällaista pientä maalaamista. Eikä tässä mitään ihmeempiä. Löytyy matkustajatapit. Molemmilta puolilta tietenkin. Ja vaihte käy mukavasti, menee kytkineen luista. Liikkuu ihan mukavasti. Kaikkea tällaista, ei mitään valittamista. Ja en mä tiedä, katsotaan tähän loppuun vielä vaikka PV. Tässä ei ole paljon ihmeteltävää. Okei, eli täältä löytyy meidän päätähti. Tällä hetkellä ollut justiinsa vähän rempassa. Siellä on ketjut vääntynyt vähän, mutta se liikkuu niin se liikkuu. Tilattu uudet ketjut ja muuta, mutta pääsee kumminkin käymään kaupassa ja kaikkea muuta. Ja no kerrotaan tän spekseistä, eli tässä löytyy orkkismittaria, löytyy Sigman varustuksella. Siitä näkee pelkästään kellon ja se on sitä varten vaan siinä. Tässä on noin 3,2 litrainen tankki. Gianelli änkkä, Gianelli tehari, viilattu 60, 16 Dell'Orto. Ja muuten tässä on kaikkia ihan tämmöstä niinku perus mitä teinipilatussa mopossa löytyy, eli vähän violetti kautta pinkkiä. Vähän löytyy timanttia tosta korkista. Tuolla löytyy vähän bling blingiä. Sprayillä tuhottu tuo. Siihen tulee vielä jotain parannusta. Muutenkin ei millään tavalla orkkis väreissä. Näyttää aivan erille kuin orkkis, mutta mä tykkään. Ja no täällä ei ole mitään ihmeempiä esiteltäviä. Siinä on vielä Gilera. Ja eikä siinä muuta. Palataan seuraavassa videossa. Se olisi moro!